olen Jessica. Ensimmäisen kerran voitin Mr. Greenin nettikasinolla 2 miljoonaa euroa. Ja muutama kuukausi sen jälkeen voitin toisen megajackpottini 4,5 miljoonaa euroa Mega Fortune-pelissä. Tietenkin Mr. Greenillä, maailman parhaalla nettikasinolla. Seuraavalla kerralla saattaa olla sinun vuorosi. Nähdään Mr. Greenillä. You can bet your dollar count on Mr. Green. Moi. Te olette aika usein itse asiassa pyytänyt multa, että mä päästäisin kurkistamaan teidät mun omaan seksivälinekaappiin. Tietysti mä oon ihminen, joka puhuu aika avoimesti asioista ja en koe hirveetä ongelmaa itse asiassa, että esittelen mun omat lempilelut teille. Jos lähdetään ihan siitä liikkeelle, että mikä on mun, voi sanoa, että semmoinen ensimmäinen juttu, on se sitten arkiseksia tai viikonloppuseksia tai juhlaseksia tai mitä tahansa, niin vaatteet kuuluu siihen. Siis mä oon vähän semmoinen, että mä tykkään leikitellä kaiken näköisillä kivoilla hepeneillä. Ja jotenkin se, että sä puet jotain sellaista pitsiä päälle tai jotain pientä babydollia, tai sitten, mikä on kans yksi ihan huippu, on verkkoasut. Se tuo semmoisen oman säväyksen. Siis mulla lähtee se oikeastaan vaatteista aina se juttu. Ja mä oon joskus kertonutkin, että mulla on tämmönen miesten pukufetissi. Niin mä rakastan sitä, että mies tulee puku päällä kotia ja sit mä saan kattella sitä ensin. Se on jotenkin mulle ihan semmonen, se on mun juttu. Mut joo, sitä suuremmalla syyllä mä sit itse haluan myös pukeutua johonkin. On se sitten niin kun, joskus se voi olla vaikka ihan perus sukkanauhat ja stringit ja ihanat rintsikat ja siihen sitten joku pikkumusta päälle. Niin se on semmonen, se nostattaa sen fiiliksen jo omassa mielessä, että siitä on hyvä lähteä sitten niin kun rakentamaan sitä seksiä. Mutta tosiaan vaatteissa sitten päästään niihin perinteisiin leluihin. Niin kyllä mä sanon, että ihan ensimmäisenä sitten tulee taas lelujen myötä liukkari. Se on sellainen, että mä oon sanonut, että aina pitää olla liukkaria joka makkarissa. Koska on sulla sitten leluja tai ei, niin liukkari käy myös siinä hierontanesteenä. Ja mä itse olen semmoinen, että mä tykkään, että mä kosketellaan. Niin sen takia esimerkiksi tämä liukkari on tosi hyvä. Tämä on hyvän tuoksunen. Ja sitten se, että se on myös niinku semmoinen, että se kestää. Että se ei ole heti niinku ihan semmoinen tahmea siinä ihon pinnalla. Sen jälkeen, kun päästään itse asiaan, niin totta kai tulee sitten lelut mukaan. Ja joskus ihan suoraan, niin mä tykkään, että on ihan perustyömiestä tarjolla. Tällä voi muuten ihan yksinkin leikkiä, että saa seinään kiinni. Mutta mun täytyy sanoa, että mä oon aika huono tämmöisessä sooloseksissä, että mä aina tykkään, että on sitten toinen paikalla. Mutta tää on sellainen kivan pehmeä, tää on mun favoritti sitten, että millä aloitellaan. Ja sitä myötä sitten on analitapit. Ne on kans sellaiset, että saa vähän kutinaa siihen touhuun. Mutta edelleen mä painotan. Nämä on mun mieltymyksiä. Mutta koska te halusitte, niin minä kerron. Tämä analitappi on vähän semmoinen kovempi. Mä en ole niin... Tää on mukana, mutta täytyy sanoa, että tää ei ole ihan se mun ykköstyyppi. Et sitten tää muovinen on paljon kivempi. Tää on jotenkin pehmeämpi ja mukautuu paremmin sitten niin sanotusti siinä panon yhteydessä, että se ei ole niin sellainen kova.
Ja sitten tietysti perinteinen G.Sauva. Se on aina semmonen, voi sanoa, että satavarma esileikin aloitus, jos haluaa, tai myöhemmässä vaiheessa, ihan mitä tahansa. Mutta niin, tää on semmonen, että tätä pitää miehen osata käyttää, koska tää on kova. Niin jos tän survasee niin kuin, ja huomataan aika pitkä, niin tää ei ole todellakaan niin, että se tungetaan niin kuin sinne kokonaan sisälle, vaan se pitää tietää, että se on about tohon asti ja sit se on niin kuin hyvä, ettei ei tule kipeätä, koska se kipu ei ole semmoinen, mitä mä siedän. Et mä en ole ikinä tykännyt mistään tällaisesta, voi sanoa, että niin kuin hardcore-seksistä, että mä oon aina tykännyt vähän semmoisesta hellemmästä, mutta silti mä oon sitä mieltä, että lelut pitää olla mukana ja ne on, voi sanoa, että ne on kulkenut mun mukana viimeiset 20 vuotta. Mut joo, ei se tämän kummosemmalta näytä, että te varmaan odotitte, että ne olisi ollut jotain sellaisia kauheita sitoimisleikkejä tai jotain, mutta ei itse asiassa. Nämä on aika tämmöiset perinteiset, mitä meikäläinen dikkaa. Ihanaa iltaa teille!